Haastattelussa on Helmet-hankkeen projektipäällikkö Matti Arfman. Matti, mistä Helmet-hankkeessa on kyse? No, Helmet-hankkeessa on kyse hevosenlannan ravinteiden kierrättämisestä ja uusiutuvan energian tuottamisesta. Eli meidän tavoitteena on se, että saataisiin entistä tehokkaammin hevosenlanta kiertämään, helpotettaisiin tallien arkea, heille aiheutuu isoja kuluja siellä tuosta lannasta, niin sinne niin kuin hyväksi havaittuja menetelmiä pyritään monistamaan ja luomaan puitteet sille, että tallit yhteistyössä lähtisi viemään asioita eteenpäin. Ja kaikki tekniikat on meille niin kuin yhtä arvokkaita, eli se voi olla ihan hyvin suoraan peltolevitystä tai kompostointia, biokaasutusta, polttoa, pyrolyysiä, mitä vaan. Mikä kiinnostaa, niin mennään asiakkaan kiinnostus ja tarve edelleen. No, miksi sitten tallin pitäjien ja lantaketjun toimijoiden kannattaa hyödyntää Helmetin tarjoamia palveluita? No, ensinnäkin se, että me tarjotaan resurssi siihen, että tarjotaan asiantuntemusta. Me voidaan hankkia hankkeen puitteissa täsmäosaamista näihin keisseihin ja me luodaan puitteet sille yhteistyölle. Eli se, että monesti käy niin, että ei olla tietoisia, että alueen toimijat miettii samoja haasteita, ei ole aikaa pureutua siihen asiaan, niin me tarjotaan sitä apua ja lisää käsiä tähän asian niin kuin eteenpäin vientiin. Ja mikä tärkeää, niin tämä on ilmasta talleille ja toimijoille. Mitäs Helmetille tällä hetkellä kuuluu ja mitä seuraavaksi on luvassa? No, tällä hetkellä tosiaan ollaan täällä Forssa-areenassa, pidetään valtakunnallista tilaisuutta. Ollaan käynnistetty myös nämä alueelliset tilaisuudet, eli ensimmäinen oli Jyväskylässä tammikuussa ja tuossa syksyllä pidettiin tämmöinen lähtötietokartoitus, niin sen pohjalta löydettiin niitä toimijoita, noin 500 vastausta saatiin kyselyyn ja löydettiin niitä toimijoita, joita asia kiinnostaa, niin siellä korostuneet alueet, niin sinne nyt tehdään sitten näitä tämmöisiä alueellisia pirttitilaisuuksia, eli maaliskuun aikana meillä on tulossa sitten Kaustinen ja Kuopio. Ja todennäköisesti kesällä vähän pidetään näissä alueellisissa tilaisuuksissa paussia ja jatketaan niitä sitten syksyllä. Mutta työpajat ja neuvonta käynnistyy nyt sitten tässä maalis-huhtikuun aikana ja juoksutetaan näitä keissejä kohti käytäntöä. Kiitos haastattelusta, Matti Arfman. Kiitos.